Moikka moi, ja tänään mä näytän teille, miten te luotte uuden Google Play-tilin. Eli te menette vaan tänne näin Gmailiin, painatte lisää toinen tili, Google, tää on helpoin tapa. Laitatte savasanan tai mitä tää nyt pyytää sormenjälkeen. Muu se pyysi sormenjälkeen. Sitten täällä alhaalla lukee luo toinen tili. Sitten se lukee, että yritystoiminnan pyörittämiseen vai itselleni. No mä haluan nyt itselleni. Sitten laitatte tähän vaan jotain. Sen ei ole pakko olla sun nimi tai sun sukunimi. Laitatte vaan vaikka tähän UK ja sitten presidentti. Näin, UK on presidentti. Näin, päivä. Ok, mä en nyt laita tähän mun omaa, mä laitan 5. Sitten kuukausi on toukokuu, vuosi on vaikka 2000 ja sit mä oon mies. Ok, mennään näillä. Sitten tää on ehdotus, että presidentti uk@gmail.com, ukpresidentti@gmail.com. Mä laittaisin tää ukpresidentti@gmail.com. Sitten te laitatte salasanan. Ok. Te saatte käyttää tätä tiliä. Eli laitetaan tähän näin kakka-housu 12. Ok, älä kysy miksi 12. Puhelinnumero painetaan ohita täältä alhaalta. Sitten jos lukee toi UK-presidentti, niin painetaan seuraava. Sinuna mä valitsisin tämän nopea resonointi yksi vaihe. Näitä mä en oo ikin melkein lukenut. Paina vaan vahvista ja hyväksy. Näin helppoa on luoda Google-tili. Mä en tajua mitä vaikeaa tässä on. Sitten menette vaan tänne oikea presidentti, UK presidentti ja niin. Nyt mä käytän sitä ja tässä on tutoriaali ja nähdään seuraavassa videossa.